Joten mä kerron nyt vähän unestani ja sen jälkeen mä käyn sen läpi, että mistä niinku kertoo sitten tarkemmin se tarina. Mutta tässä on silleen, että mä oon aikaisemmin voittanut arvasta pari miljoonaa. Ja sit mä oon siellä kännin kanssa kavereitten kanssa ja ollaan ottaas vähän arpoja ja niin edespäin ja useampia arpoja sitten ja tällä ja sit mä kerron, että niin mä oon kyllä sit sen jälkeenkin kun rahat loppu, niin sit mä kyllä voitin sit taas mä voitin jotain ja sit muistan mikä se oli, parista toni tai jotain kerrosin, että oliko se nyt sit miljoona sen lisäksi tai jotain ja oliko mä olin voittanut tosiaan isomman voiton ja sit mä olin voittanut sit vähän lisää ja sitä, että niin rahat oli loppu, niin sit oli arvottu uudestaan ja olin vetänyt uudestaan arvoin niin edespäin. Sitten otetaan kaveritten kanssa niitä arpoja, siellä mä otan siis sitten muutama arva ja tällä ja sitten mietin, että mulla on sinne fiilis, että nyt tulee kyllä voitto. Että semmonen vipa on, että voitto tulee. Ja sitten kaveri ottaa mun jälkeen arvoa, mä en tiennyt, että se on ottamassa kans. No, mutta se kuitenkin otti siinä, että mä olin ottanut sitten muutama arva ja tällä ja oli maksettu arvat ja tälleen. No sit mulle ei tukkaan mitään voittoa, vaikka oli sinne fiilis ja mulla joku muukin oli ottanut mua ennen ja sit silläkään ei tullut mitään. No sit tää yksi tyyppi, mikä oli ottanut mun jälkeen yhden arvon, niin sit tuli yllättäen sinne arpa, että se voittaa jotain, mutta sit sen pitää mennä niinku arpa uudestaan johonkin ihme järjestävän, mennään sitten nettiin ja kirjaudutaan ja siellä on 50 ja tälleen eri juttuja, sitten siellä on niinku pieni mahdollisuus saada 200 tonnia. Okei, sitten se rulla lähtee pyörissä, vähän niinku ruletin tyylin se lähtee pyöriin siinä. Ja sitten sieltä osuu 200 tonnia. Eli siitä systeemistä niinku päävoiton sivuvoitosta olisi tullut sitten semmoinen 200 tonnia, mutta tai tuli osu siihen 200 tonnia, että jes, nyt tuli tämmöinen. Ja hyvä homma, no ei sitä, mennään sitten jonnekin systeemi niinku, se on joku kauppa tai jotain, ja ne kasina kaupan välimuoto tämmönen. Mennään sinne sitten tiskille, että me ei taas tulla tästä aika hyvä voitto, että tässä on tää arpa ja sit se on silleen, että tässä on teille 50. Sitten mä olin, että ei, anteeksi mitä, että kyllä me nähtiin, että on tää nyt vittu vaikeaks mennyt tää systeemi nykyään, että anna nyt se voitto sieltä, että on tää vaikeaks mennyt, että aluksi pitää arpaa, sit pitää mennä vielä uudestaan satana nettiin kirjautua, sit sieltä tulee ja sit täältä on jotain 50, että tää vittu ajaa kusettaa meitä täällä, niinku tällä ja sit se on silloin, anteeksi, ja sit se on niinku juttelee sille kaupan työntekijälle, että ei vittu, että onko tässä jotain parempaa tapaa niinku kusettaa muuta, se käytti jännää sanaa siinä, olisiko tässä mitään muotikelpoisempaa tapaa niin kuin kusettaa, että se koitti vetää ne omat voitot omaan liiviin ja tarjota sitä 50 selvästi. No okei, sitten mennään sitten toiseen pöytään, että on tämä nyt ihme meininki, että niin kuin porukka kusettaa täällä, niin kuin, että ihme touhu. Eli tuommoinen arvonta meininki, niin mitä se uni sitten kuvaa? No se kuvaa meidän vaaleja täysin. Käydään sitä vähän läpi. Eli meidän vaalit on vähän tämmönen niinku arvonta. Joskus homma on toiminut, on tullut niitä päävoittoja. Eli on niinku vaalit on ollut luotettavat täysin, homma on toiminut. No, sitten on vähän ruvennut homma muuttumaan. Ei tule enää niitä päävoittoja, vähän niinku voittoja kuitenkin, mutta vähän silleen niin näin, että on voitu niin kuin korruptoida sinne tyyppeen. Vaaleihin pystyy jotenkin vaikuttaa. Ainahan pystyy korruptoimaan rahalla tällä, että niin kuin, ei sitä näkyvästi ole tehty, eikä sitä porukka niin kuin tiedä. Mutta ainahan sitten tiedetään, että on lakeja, mitkä on hyödyttäneet isoja yrityksiä niin edespäin. Että on näin se aina toiminut, vähän niin kuin hyvä veli toiminta. No, sitten on homma muuttunut silleen, että niin kuin koko systeemi on mennyt ihan ylös alasin. Sä aloitat sinne ääneen, se on vähän niin kuin arvontaa vittu, että miten tää homma edes toimii.
Nämä koko systeemi muutenkin on arvontaa vähän, mutta kuitenkin se on niin kuin sillä, että sä otat niin kuin, porukka voi ottaa jopa useampia arpoja siellä ja sit sä luotat kuitenkin, että niin kuin ääni menee ja sit sulla on se luotettava kaveri ja siinä mukana muuta ja sit, että niin kuin, hän toivoo, että hänen ääni nyt edes menisi sinne oikein. Niin kuin. Muiden äänet ei mene, mutta tämä yksi tyyppi toivoo, että hänen ääni nyt edes menisi sinne. Se on siellä, kun jokainen pystyisi tarkistamaan, että mihin oma ääni mennyt, mutta semmoista systeemiä vissi ei kauhean helposti ole, niin kuin en tiedä, jossain sellainen. Vaalisalaisuus on se, että vittu, satana ei tiedä omaa ääntäkään nykyään. No, kuitenkin. Sitten kun me tarkistaa sitä ääntä sinne, niin vittu, aikamoista arvontaa. Sitten sulla koitetaan laittaa se jotain 50, mutta sun oma äänihan on ainakin 200 000 euroa arvoinen. Sun pitäisi saada, niin kuin, tiedätkö, se arvo on todella iso, on äänen, yhdenkin äänen arvo on todella valtaisa. Koska jos mietitään, mitkä rahat tuolla oikeasti pyörii, mitä meidän niin kuin, äänillä nämä sitten tekee nämä tyypit siellä, mitkä koittaa valehdella, että edustaa kansaa. Ja se on aika moista arvontaa, että kun sun ääni menee sinne, niin sitten se kääntyy siellä ympäri, niin kuin tässäkin systeemissä, tässä unessakin, että piti uudestaan vielä sitä arpoa ja muuta. Niin siellä ne luultavasti nyt arpoa sitä, että pitäisikö niin kuin isosti nyt huijata vaaleissa ja muuta. Että mitä tässä pitäisi tehdä, koska porukka ei enää luota järjestelmään. Että enää ei voida niinku huijata kunnolla, eikä voida huijata silloin kuin aikaisemmin, kun on nähty, että siinä on jo niinku valvipit ollut nähtävillä, kun ääni katoilee ja tulee ja katoilee ja tulee ja katoilee, kuten oli silloin niinku pirates piti. Silloin kun pirates pääsi vaaleissa yksi läpi, niin se oli just semmoinen, niinku, että se näki, että se algoritmit oli jo tehty sen silleen, että tulee jostain tietyltä niin kuin alueelta tulee äänet, niin sieltä on pääsemässä 10. Sitten tulee toiset alueet, niin on pääsemässä 1. Sitten tulee taas toiset alueet, taas 10, taas 1, taas 10, 1, 9, 1, 8, 1, tälleen. Että se niin kuin, tuossa näkee, että se on niin kuin se algoritmi on niin kuin ihan niin kuin artifisiaalinen se systeemi, että se korjaa koko ajan sitä niin kuin ääntä sen jälkeen, kun on tullut oikeat äänet, niin sitten vähän vähennetään se, että annetaan jonnekin muille ne äänet. Ja tästähän, jos porukka tietää, niin on tämä Monika Saabunkin tilanne, että oli, niin kuin äänet meni ihan toiselle ehdokkaalle, kun oli käynyt pyytää sen tulosta siellä. Että ne, jokaisen ehdokkaan pitäisi käydä pyytää nyt se tulosta siellä, että näkisi ne omat äänet, että mistä ne on tullut ne äänet. Tälleen, niin se on se hyvä vaihtoehto, että tässä voitaisiin katsoa, perata koko systeemi läpi sitten, että huijataanko nyt vaaleissa vai ei. Ja nyt siellä on vaan vastapuolella se, että ne ei oikein tiedä, mitä ne tekisi, että miten ne huijaisi ja huijaisiko ne, että antaisiko ne mennä vain äänet läpi niille, mitkä menee ja koittaa korruptoida niitä jälkeenpäin vai mikä tässä homman nimi, uhkailla korruptoida ne vai huijata vaaleissa. Että tämmöinen systeemi tässä on, että niinku, että on niinku tämä ennakkoäänestys, missä voidaan sitten paremmin huijata ja nyt on nyt kuulemma ollut niinku ihmeen paljon niinku enemmän kuin koskaan ollut ennakkoäänestäjiä, oho, no siellä on niitä pimeitä ääniä sitten ilmeisesti syötetty jo, mitä niin kuin Amerikoissa on tehty. Ja siinäkin oma oikeusjärjestelmä lähtee sitä purkaa, koska sekin on korruptoitunut, kun tämä koko järjestelmä on luotu, koko järjestelmä on luotu pitämään järjestelmää elossa, ja se on alun perin korruptoitunut. Niin, koetapa siinä sitten. Mutta katsotaan, miten vaalit menee, eli meitsi on nyt menossa äänestää, ja olin eilen tuossa perjantaina ryppämässä, ja nyt on tarkoitus jatkaa unia. Ja ajattelin ihan vaan niin kuin heittää se haksausäänen sinne vanhalle järjestelmälle, mutta uusille puolueille. Katsoa, että kuinka hyvin siellä algoritmit sitä äänenlaskennassa taas, kun niitä ääniä tulee, niin siellä loppuvaiheessa sitten raaksuttaa niin kuin aina. Eli kun niitä ääniä lasketaan, niin, tai kun äänet on laskettu annettu aluettaan, niin sitten siinä jossain vaiheessa ne niin kuin sitten pikkuhiljaa vähennetään sieltä. Näinhän ne on aina toiminut. Ja Amerikoissakin on tilanteita, kun on näissä vaaleissa. Kansi ei nyt olla silmätarkkana, kun jos katsoo niitä laskentoja, että siellä on jollain tietty määrä ääniä, ja sitten on tämmöinen toinen ehdokas, niin johon sille tulee yhtäkkiä ääniä enemmän. Sitten pikkuhiljaa niin kuin näkyy vittu, kun sieltä satoja ääniä lähtee, kuitenkin sillä on niin kuin tilanne semmoinen, että silloin jotain 10 000 ääniä, pikkuhiljaa satoja lähtee sieltä aina joka laskennassa. Että niinku, eihän nyt ehdokkaat voi lähteä ääniä. Että kyllä tämä on ihan selvästi on niinku huijattu aina näissä vaaleissa. Ja
eri tavoilla, sillä on niin kuin monta eri steppiä, toi, että siinä lähtee satoja, niin sitten voidaan sanoa, että okei, no sitten lähti vaan satoja. Mutta siinä on monta eri steppiä, mitä on huijattu, on se, että niin kuin, siinä on syötetty niitä huijausääniä alun perin, ja niitä on sitten, jos ne ei riitä, niin sitten käytetään tätä niin kuin koneellista järjestelmää, sitten lähtee pikkuhiljaa noista ääniä noista, ja tälleen, ettei jäädä kiinni. Niin, mutta se on niin kuin aluksi jo mietitty, että siinä on syötetty paljon jo niin kuin feikkiä, niin just näin ennakkolaskennoissa, ennakkoäänestyksessä. Katsotaan, että onko Suomessakin, menekään Suomessa äänestäjä yli tilanteet yli niin kuin Amerikoissa, että on tietysti maakunnassa jossain, missä on vaikka, no niin, jos nämä maakunnat menee, no kunnittaa esimerkiksi, jos ääni katsotaan, niin Mynämäessä tulisi sitten 2000 ääntä, mutta eihän kun siellä 8000 ihmistä vaan, niin joo, en tiedä mistä johtuu, niin, eihän tässä vaaleissa ole mitenkään huijattu. Ei voi olla. Se on vaan tämmöinen bugi, että joku laittoi numero väärin tuonne järjestelmään. Että useammassa paikassa on tälleen. Sitten mietitään ja sitten kuitenkin äänet on siellä, että mitä vittua. Että tällaista, eihän vaaleissa ole voitu huijata. Ei ole voitu millään tavalla. Eihän se ole mahdollista. Eihän se mitenkään. Eihän se nyt pysty huijaamaan niin kuin mitenkään. Eihän se ole mahdollista, kun lopussa kuitenkin koneet laskee ne äänet yhteen, niin ei sinne konetta pysty ketään hallitsemaan tai laittaa koodi tai mitään sinne. Ei se nyt mahdollista ole, hei. On se, ja on tehty, ja monta kertaa, ja aikaisemminkin. Sen takia meillä hommat kusee, kun siinä on päässyt hommat ihmiset, jotka on kuseena mielellään. Että siinä on niin kuin katsottu ihmisiä ihan niin kuin läpi semmoiset tyypit, jotka olisi helpoiten korruptoitavissa, että kansiopohjaisesti voidaan katsoa jokaisen ihmisen taustat, että okei, tämä on tämmöinen tyyppi, tämä on tämmöinen tyyppi, okei, tämä voisi olla semmoinen, mikä ehkä helposti olisi korruptoitavissa myöhemmin. Tai on tarpeeksi tyhmä, että voidaan sitten syöttää mitä tahansa hänelle siellä myöhemmin, koska se on muutenkin tämä on siellä ylätasoilla semmoinen järjestelmä, että okei, tehkää näin, tehkää näin, teillä on nämä vaihtoehdot, teillä ei oikeat valta ole ja bla bla bla, jos ette tee, niin tulee ongelmia ja niin edespäin ja puole kuria ja niin edespäin. Eli ei tarvitse puolesta, kun saada pari tyyppiä sinne listoille huijaukseen mukaan, niin sitten ei, ette voi äänestää, kun meillä on puole kuria, niin kaikki mennään nyt liinan mukaan. Eli uhkailulla toiminut aina systeemi. Eli mitä oikein demokratia ei koskaan ollutkaan. Eikä se ole demokratiaa muutenkaan, missä kansa ei pysty edes vaikuttamaan. Niin näin demokratiassa olisi muutenkin. Mutta nythän se on niin näin demokratia plus kusetus, eli puoluekuri plus korruptoituneet systeemit ja ostetut systeemit ja korpokratia, eli isot yhdistykset on aina voinut vaikuttaa sit sinne. Ja, eli se menee aina se valta sinne ylös, sinne pankkeille, mitkä on hallinnut sitä. Mutta nämä niin sisällä jo rakkoilee välit, että tämä on niin kuin ihan kuolemanjärjestelmä, niille ei ole enää rahaa edes korruptoida niitä ihmisiä kunnolla ja muuta. Ja sieltä on kuollut ja on poistunut jäsenistö näistä varjohatuista, varjohallituksesta ja muuta, mitkä sieltä ylhäältä on sitä peliä pyörittänyt. Niin saa nähdä, miten tämä systeemi menee, että kuoleva paskahan se on koko systeemi. Ei mulla muuta, se on morjes. Lahjoittakaa massa jollekin. Mutta älkää sinne. Se on moro.